Just heräsin, kello on. Kyllä se on viittä vaille. Näkyykö? Ei sillä väliä, viittä vaille kuusi. Mulla oli herätys vasta 5.40, mutta mä heräsin joskus viideltä itekseen, enkä saanut enää unta kunnolla sen jälkeen. Niin mä olin sellainen, no, ei voi mitään, nyt mä oon nukkunut sillä vähän huonosti, että vähän väsyttää. Ja yksi asia, mistä mä en yhtään tykkää heti aamuisin, kun mä herään, on puhuminen. Se on vaan mulla jotenkin semmoinen, että mä en tykkää yhtään siitä, ja nyt mä teen sitä, kun mä just heräsin. Mutta lähdetään itse suoraan kymille, mulla ei oikeasti tästä aamusta on heti sanottavaa, kun vähän väsyttääkin kaupan päälle, niin meillä on lenkki, ei ole kauhean pitkä lenkki, joku puoli kilsaa, ja sitten suoraan treenailemaan. Joo, let's go. Rehellisesti ei yhtään huvita mennä ulos. Tää on niinku joka aamu melkein semmonen mental battle, tiedätkö, että pitää astua ulos. Tai niinku mä teen sen, mutta se kuinka kauan siihen menee, että mä saan tehtyä sen, niin se on vähän kyseenalaista. Olen Batman. Kato, paljon sillä pakkasta. 4 astetta just päivitty. Näkyykö? Ei se niin väliä, 4 astetta kuitenkin. Huhhuh, joo, 4 astetta ei ole paha, se ei ole paha. Pitää valehella itselleen, niin sit se onnistuu. Vitsi, täällä tuulee. Tuuli on se pahempi juttu, jos täällä ei tuulista, on ihan fine. Huhhuh, let's go, let's go, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Din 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 din. Neljä astetta ei ole kauhean kylmä, mutta tuolla tuuli niin kova, niin huhhuh, tuntuu paljon pahemmalta kuin 4 astetta. Varmaan toisiksi kylmin päivä tähän mennessä. Huhhuh. Mun oikea olkapää, enemmänkin takaolkapää, sillä tästä kohtaa on vähän kipeä. Se menee tosi helposti kipeä. Musta tuntuu, että se on niin joka toinen viikko kipeä aina olkapäätreenin jälkeen tai rentapäivän jälkeen. Et mä en yhtään tiedä, mikä siinä on, mutta ei sen pitäisi vaikuttaa tämän päivän treeniin. Lämmittelyksi 15 leukaa, 30 dippiä, 15 leukaa ja 30 punnerusta. Oho. Tänään on selkähauistreeni. Mä kuvasin viime videolla kans selkähauistreeni, niin tänään on ehkä pitänyt kuvaa ojentaa rinta, mutta mä oon tehnyt sen tällä viikolla, niin mä sitä uudestaan voi tehdä. Ja tänään on vähän erilainen selkähauistreeni. Meillä on selkä lats painotteisesti. Joo. Huhhuh.
Mä voin käyttää näitä heti. Be a power technique with a laser. Your kiss is must make. Because I a different image. Seuraavaksi on lätspainotteinen alatalia. Mä pidin alun perin nuutti kurolalta. Tässä on tarkoituksen sillai selkä vähän pyöreäksi vetää ja tuntuu lätseissä. Tässä on vähän niinku oppimiskäyrä. Mutta kun sä opit sen, niin se on tosi hyvä liike. Yeah.
Nextin T-bar machine, tai tää nyt ei oo machine, koska tää on vaan käsipainoilla. Isoin syy, miksi mä teen tätä, on, koska tää tykkään tästä. Tää on mun lemppari, tai yksi lemppari selkäliike ehdottomasti. Huhhuh. Ja nyt on 2 kiloa isommat painot kuin muutama viikko sitten testissä. Jaksanko nostaa näillä vai en? Tärkeetä nostaa painoja. Kyllä mä uskon, mä saan ihan hyvän sarjan näilläkin. Kun se 2 kiloa ei kuitenkaan ole mikään super iso hyppy, vaikka se ehkä vaikuttaa siltä. Tai kuulostaa. Oli se kyllä vähän painavempi kuin viimeksi. Mut hyvin ne olisi joku 8 vai 9. Hyvää toistoa. Siinä puskee. Tuntuu, että ei jaksanut olisi siten. Toivottavasti et kattonut minnekään outoa paikkaa ton sarjan aikana. Nextiin hauiksi autetaan kaapelilla. Ja sen jälkeen on vähän fiiliksen mukaan, mutta todennäköisesti ainakin hämmäreitä. Huhhuh. Vitsi. Kaapelin paukset ei saa enää ylös sitten millään, kun ei voi sellainen
Itse. Nextii. Hamburgereita, niin kuin sanoin. Täälläkin 3 sarjaa näitä sen jälkeen kuin joku muu liike. En vielä tiedä mikä, mutta katsotaan fiiliksen mukaan. Voisi ehkä tehdä leukoa, jos olisi vähän villi. Että. Voi tulla kun vähän ponnista. Mä ajoin eka tähän leukoin. Tuossa olin toisessa päässä ja tää vyö on yleensä siellä. Sitten mä löytän tätä vyötä mistä mä ajoin. Mä sitten teen leukoin. Mä tulin takas tänne. Ja tää vyö oli täällä. Niin mä nyt kai sittenkin teen leukoin. Mulla on tässä 10 kiloa lisäpainona. Mä en oo hetkeen tehnyt. Jokin 2-3 kuukauteen tehnyt lisäpainotettuja leukoin. Mä yleensä oon tehnyt mun mielestä 20 sarjoja. Ja mä nyt testaan 10. Ja jos se menee ihan surkeasti, niin se menee 10. Mutta jos se menee hyvin, niin sit nostaa painoa. Testiin. Oi oo. Huua. Mä oon oikeesti näin pitkä. Tässä ei oo koroketta. Se oli vähän liian kevyt, niin meikä ihan viitti tehdä tai 15 sarjoille joukkoina vähän roffeja, niin... Tai ehkä just siksi pitäisi tehdä niitä. Mut nostaa paino. Jaksanko mä 20, mä en tiedä. Kokeillaan. Jos mä tekin yleensä leukoa selkä- tai hauispäivänä, niin mä tekin sinne ekana, niin tää on nyt tähän mulle huono aluetta niin sanotusti. Tää on huono tankokin, tää on pyöreä näpe, musta, että mitä ihmettä. Okei, se on ihan hyvä. Mä saan 20 ihan hyvin. Noin pyörii noin fucking tangot, mä en tiedä. Jos mä pyöritän tätä valmiiksi, niin se ei voi pyöriä enempää. Yeah.
Flow of time waits for no one. Hajaa! Let's go! Levot on paha, kun ne vaan loppuu seinään. Pohkeiden treenaaminen on vähän niin kuin naisille puhuminen. Eka kerta, kun sä teet sen, sut epäonnistuu ja sä ajattelet, että on ihan tyhmää tai ihan tylsää, ei tätä hauska tehdä. Sä et tuu tekee sitä. Sitten ajan kanssa ja vuosien varrella sä ymmärrät, kuinka tärkeää se on tehdä sitä uudestaan ja uudestaan ja toistaan. Vaikka sut epäonnistuu, vaikka se ei tule olemaan yhtään hauskaa, mutta on tosi tärkeää tehdä sitä, että sä opit ja kasvat. Ja että sun pohkeet kasvaa, koska jos sä treenaa pohkeita, niin se näyttää, no, mulla on aika huonot pohkeet, siis näyttää tältä. Ja sä oot sillä lailla, damn, meillä on hyvät, vaikka rintalihakset, mutta mun pohkeet on jäänyt jälkeen. Mä kaikki nauraa mun pohkeista, kun mä en oo kehittynyt niissä. Tarinan opetus. Tehkää pohkeita. Siinä oli pohjetreeni, seuraavaksi juostaa takas kotiin. Tää on täsmälleen saman pituinen lenkki kuin se, minkä minuksin aamulla. Täsmälleen sama reitti. Niin mä en oo kuvaa sitä. Ulkona ei oo kauhean kiva kuva, kun on pakkasta ja tuulee. Ja sun pitää hakea kamera takas, kun sä oot kuvannut sen. Niin meikä vaan juoksee suoraan kotiin. Joo, te ette nyt näe sitä, sori kaverit. Ei siinä oo mitään nähtävää. Ei mitään tietoa. Kuin kylmä. Tulee olemaan vaikka kuukauden päästä. No muistan. Mä juoksin aina yöllä, niin siellä oli yli maksimissa kuin miinus 15. Talvet on ollut aika leutoja. Onko se oikeastaan on leutoja? Mut nyt on aika ollut tosi kylmä, kun nyt on marraskuu. Ja tuolla on nyt jo niinku lunta ihan sikana ja kylmä, kun viime talven ei tullut yhtään lunta sitä aikaisemmin kanssa. Ja nyt tuolla niinku ihan mahdoton juosta kunnolla, kun siellä on semisti lunta. Vitsi, et ottaa henkeä toi kylmä ilma. Mut seuraavaksi. Pitäis alkaa saa. Ei kello vasta 9, eihän tää. Mut seuraavaksi. Mitä mä oon tekee seuraavaksi? Seuraavaksi lämpimään suihkuun. Joo, se hittaa. Let's go. Lämmin suihku on välttämättömyys ton lenkin jälkeen. Muuten mä varmaan pilustuisin. Mä otin aamulla mun aamupaino. Mä painoin aamulla 63.7. Nyt se näyttää 65. Laitaan sitä pyyhe pois. Joo, 63.7. Samaa näyttää kuin aamulla. Okkelis dokkelis, meikä ajatteli tää guasedilloja. Tsekata itseasiassa eka tää juusto, onks tää vielä fresh. Joku välillä on semmonen ison pakkauksen juustoa, se ei aina ehkä säily tarpeeksi pitkään. Mitä, onks toi hometta? Istis home? Näyttää ihan freshiltä, mikä mun silmään. MB-paperit, ei nää hometta. Vähän mietityttää, kun on aika pitkä, kun oli aika apis. Mut näihin guasedilloihin tulee kanaa ja pekoni. Näissä on ihan semisti kaloreita. Se on se tavoite tietysti bulkilla, että ollaan plussalla. Ja mä ajattelin laittaa nää kokkaantua ja välissä kuvaa TikTokin, mikä mun pitää postaa lähiaikoina. Meikä paistaa tässä nyt kanat, pekonit ja guasedillat. Niihin tulee siis vaan pekoni, kanaa ja juuston niin guasedilloihin. Et ei oo kauhean terveellinen ateria, mut helppo tehdä. Helppo syyä, ihan sikan kaloreita ja maistuu hyvältä. Tai no, se ei aina maistu hyvältä, jos sitä vetää usein, mutta useimmiten se maistuu hyvältä, kun mä en syö sitä niin usein. Pepe makea. Jaas. Mä en tiedä, pitäis mun juo normaalia pepsiä tai kokista, koska siinä on enemmän kaloreita. Tässä on meidän päivän eka ateria, guasedilloja, niin kuin sanoin. Niissä on juustoa, niissä on pekonia, niissä on kanaa, ja jos sä haluat itse tehdä näitä, niin voit laittaa niin mitä vaan. Tällä mä vaan koen näissä vaikka eniten kaloreita. Näissä on, veikkaan, tässä on siis kaksi lättyä tällä hetkellä, kaksi tortillaa. Mä teen vielä kahdet uudestaan tossa. Mä oon valmiina, tuolla pitää vaan paistaa ne. Mä teen ne uudestaan, niin siinä on sit neljä yhteensä. Niissä on joku 1500 kaloria, mikä on aika hyvin, itse asiassa tosi hyvin. Että tämmösen kun syö kerran päivässä, tai tämmösen setin, eli neljä näitä, niin toinen ateria täyttää sun kalorit aika hyvin. Mä en itseasiassa tällä hetkellä laske ollenkaan kaloreita, mä vaan syön, kunnes mun mahaan sattuu ja mulla ei tee yhtään mieli syödä enempää. Aha, kuumii. Mä en pystynyt bulkkaamaan ollenkaan, koska mulla oli nyrkkeilymatsi, mitä vaihtoehto oli painorajaa, ja mä en halunnut ottaa mitään riskiä sen ylittämiseen, joten mä en bulkannut ollenkaan. Joten mä nyt on bulkannut pikkuhiljaa, syönyt kaloreita tämän kuukauden aikana, tämän marraskuun aikana, nyt on marraskuu, ja mennyt ihan hyvin tähän mennessä. Mä painoin 62 kiloa tämän kuun alussa,
Nyt mä oon 64 melkein, niin pikkuhiljaa paino nousee kyllä, että mun tavoite aamupaino on 65 kiloa ja heti kun mä oon 65 kiloa, niin katsotaan miten etenee siitä, että jos mä oon 65 kiloa ja on tosi niinku hyvä fiilis, niin mä jatkan, jos mä oon 65 kiloa ja on tosi huono fiilis, niin mä pysyn siinä. Ja mä oon ollut painavemmillani 70 kiloa, mä pulkasin kerran 70 kiloa, mutta musta tuntui ihan kauhealta 70 kiloa, musta tuntui, että mä oon ihan sikaruma, musta tuntui ihan kauhealta niin kuin olla ylipäätään. Koko ajan piti syödä ruokaa, oli huono fiilis jatkuvasti. Katoin peiliin, vihasin itteeni. Niin se ei ole mun mielestä todellakaan se tavoite, että pulkkaa tuolla tosi paljon. Ja se mun kuvista näkee, että mulla oli ihan liikaa rasvaa niin kuin ylimääräistä. Että sillä pulkilla siitä ei ole mitään hyötyä. Niin en ainakaan siihen aion pulkkaa, mutta ehkä 67. Pitää katsoa fiiliksen mukaan, kun ei voi oikein sanoa yhtään etukäteen, miltä tuntuu sitten 67 tai 65. Round 2 kuosetilloin. Näistä tuli vähän tummempia. Näihin ei oikein päälle sanota once you go black, you never go back, koska nämä maistuu ihan kauhealta, kun nämä palaa. Ja nämä oikeastaan palaa tosi helposti. Et jos sä jäät ne sekunniksi valvomatta, niin yhtäkkiä on mustia. Semmos se on. Mutta ne eikä ole vähän väsynyt fiilis tällä hetkellä. Et ei niinku... Mitä mä sanoisin? Tuntuu, että on tänään aika paljon tekemistä, mitä mulla onkin. Mä en tiedä, miksi mä valitsin tämän päivän kuvauspäiväksi. Niinku se missä tekemistä. Ja tuntuu, että ehkä aika reitä, mutta pusketaan läpi, syödään nää vielä. Näitä kyllä hyviltä, kun nää palo. Roffei. Mulla on vielä vitamiinit tässä vetämättä. Tässä on vaan D-vitamiini ja omega-3-vitamiini. Ja sit sen ohella kreatiini. Ja itseasiassa banaanikin tässä, mutta vielä tässä nää kreatiinit eka. Pum pum pum. Tykkää vetää aina aterian jälkeen suoraan, niin on hiilarit pohjalla niin sanotusti. Ja mulla ei sillä jäänyt yhtään kyllä nälkä. Mutta mä tunnen, että mulla on vähän vielä tilaa vatsassa, niin meikä vetää tähän banaanin kaupan päälle vielä. Banaani on semmonen helppo valmis, minkä voi vetää vaan. Mulla on semmonen tosi huono tapa, varsinkin talvella, että mä käyn salilla ja meidän kotiin tekee töitä. Et sillä on vaan loppupäivän kotona, enkä lähde yhtään mihinkään välillä. Et talvella se menee tosi helposti päälle, että jää vaan sisälle, koska ulkona on kylmä, huono sää, että sä haluu viettää aikaa ulkona. Niin tosi helposti jää siellä, niin on pakko vähän niinku välillä lähteä ulos ja pitää taukoa, vaikka onkin talvi, en yhtään tykkää kävellä täällä. Mut mun pitää hakea ne paketit muutenkin, tää oli vähän niinku kaksi kärpästä yhden liskulla. Ois ollut vielä yksi paketti, mutta mä tajusin, että tässä on liikaa kannettavaa meikälle, kun nämä paketit oli paljon isompia. Täällä on vähän pimeätä. Paljon isompia, mitä mä alun perin ajattelin. Hei, ne ei mahtu tuonne mun kassiin, niin pitää hakea se viimeinen paketti toista. Mä tilasin vähän kamaa itselleni ja sitten pari juttua tuleviin mysteeribokseihin. Et me kuvattiin viime vuonna semmonen mysteerijoulukalenteri. Ja tänä vuonna kuvataan sama, se oli vaan niin hauskaa ja kiva tehdä viime vuonna. Ja nää tulee maksamaan aina päivämäärän mukaan, eli eka päivä joulukuuta maksaa euron, toinen päivä joulukuuta 2 euroa, niin päin pois. Ja mulla on sulle sellainen koodi, ensimmäinen teistä, joka tulee mun luo sanomaan, että sä näet mut kampissa, mä kuvataan niitä aina melkein kampissa. Niin jos näet mut kampissa ja sanot mulle mysteerijoulukalenteri 100, niin saat tän ilmaiseksi. Mulla on sisäpiirin tietoa. Huhhuh, mistä on sulla aina hiki, kun kantaa kauhean painavia paketteja? Eli jos oot kampissa, just kun me sotaan kuvaamaan näitä videoita, ja oot ensimmäinen tyyppi, joka käyttää tätä salaista koodia, mysteerijoulukalenteri 100, niin saat sen päivämäärän boksin kokonaan ilmaiseksi. Let's go. Päivän toinen ateria. Meikällä on tässä 160 grammaa pastaa, 300 grammaa kanaa, 100 grammaa kurkkuu, sit 2 tämmöstä lemppari kaurareaskasta, ei kun miten nää on vehnäreaskasta, en tiedä mistä on tehty. Ja meikän loppu juusto, niin se on juuston palan loppuun. Plus ekstra kaloreita. Ei mitään tietoa paljon tässä ateriassa on kaloreita. Joku 1500 mun mielestä kans suunnilleen voisin kuvitella. Jos mä lasken nopein 700. Joku 1500 olisi realistinen, ehkä 1400. Vaikea sanoa, mutta päivän kaloreita on kuitenkin täynnä. Ja jos mun paino nousee säännöllisesti, niin en mä koe mitään laskea kaloreita. Jos ne ei nousis, niin mä alkaisin laskea niitä. Mä varmasti syön tarpeeksi, mutta tällä hetkellä menee ihan hyvin. Mä rehellisesti sanottuna en oikein tykkää bulkkaamisesta yhtään. Et mä valmiiksi jo vihaan itteeni. Heti kun mä bulkkaan, mä totta kai oon lihavampi, näytän omasta mielestäni huonommalta. Niin mä vihaan itteeni vielä enemmän. Ja se on mulle jotenkin tosi
roffi omalla tavallaan, että henkisesti näyttää tosi huonolta, tai siis fyysisesti näyttää huonolta, tuntuu henkisesti huonolta. Ja nyt muutenkin mä en ole ehtinyt oikein kerran ottaa feidiä vielä ja kaikkea tämmöstä, että meikällä on vähän... Ei nyt mikään huono rahatilanne, mutta niinku sillain... Voi aina olla parempi, sanotaan näin. Et pitäis kerran ottaa feidi, näyttäis paremmalta ja kaikkea tämmöstä, mutta... Kaikki joulukuussa saattaa mennä mysteeribokseihin. Ensi kuussa alkaa mysteeriboksit ja mä tykkään tehdä niitä ihan sikana. Niitä on ihan sikahauska tehdä. Ja viime vuonna mun budjetti taisi olla suunnilleen 500 euroa. Mä vähän visioin ja ajattelin, että tälle vuodelle mulla olisi isompi budjetti, koska mä saisin yhteistyötä niihin. Mutta mä en oo, niin kuin Reija sanoi, että mä saanut yhteistyötä niihin. Että olisi ollut tosi kovaa ja huikea, että saadaan edes yksi tai kaksi yhteistyötä. Mutta tällä hetkellä, on tässä vielä aikaa vähän jäljellä, mutta tällä hetkellä mulla ei ole yhtään yhteistyötä niihin, mikä on raffia. Niin pitää katsoa, miten se sujuu loppujen lopuksi, mutta kyllä mä silti haluan tehdä ne ehdottomasti, vaikka se, niin kuin, ei sitä kontenttia voi tehdä, jos ei käytäisi rahaa. Ainoa vaan, mikä tuntui pahalta viime vuonna, muistan tosi tarkkaan, että sä käytät omaa rahaa niihin videoihin ja niihin tuotteisiin. Ja ne kaikki tuotteet viime vuonna, paitsi joku peruna, taisi olla, muistaakseni, tuplast kalliimpia vähintään. Suunnilleen tuplast kalliimpia kuin se boksi, mitä se maksoi, vaikka... Me ostettiin yhdet joulusukat, että maksoi 12 euroa, myytiin ne 6 eurolla, mutta sitten mä tajusin jälkikäteen, että eihän joulusukat ole kauhean vörtti ostos, jos sä tykkää, niin kun haluaa jotain kalliita, mun on niin semmoset merivillasukat, että oikeasti laadukkaat sukat, että jos sä oikeasti haluat semmosia, niin ei silti ole yli 6 euroa arvoinen, niin tänä vuonna mä oon miettinyt vähän paremmin läpi, mutta just se, että käyttää omaa rahaa niihin, käyttää omaa vaivaa, niin siinä tulee kommentteja, ihan surkeita, ja meikä niin ottaa vaan takkiin niistä koko ajan, ja yrittää vaan levittää joulumieltä, että se jotenkin tuntuu tosi pahalta. Niin kuin viime vuonna, että halusi vaan levittää joulumieltä, halusi tehdä hauskoja videoita ja sitten tulee ihan niin kuin ilkeät kommentteja koko ajan. Et yleensä mä en oikein välitä noista itse asiassa nykyään varmaan vähemmän kuin silloin, mutta just että jos käyttää paljon omaa rahaa niihin, niin se tuntuu vähän pahemmalta mun mielestä, kuin jos vaan ei käytä yhtään rahaa niihin. Mut tehdään se tällainen mun silti, ei ole väliä mitä muut ajattelee. Olisi se kuva laittaa jokaiseen boksiin Lamborghini, niin kuin niin kuin ollaan rehellisiä, olisi huikeeta, jos olisi semmoiset budjetit ja semmoiset luvut pyörisi näissä YouTube-videoissa ja TikTok-videoissa, että pystyisi laittaa niin kuin oikeasti vaikka PS5 sinne boksiin useamman kerran tai vaikka jonkun, mikä olisi hyvä, kallis, vaikka uusi auto. Niin kuin mieti, jos laittaisit auton tai auton avaimet sinne ja sitten saa auton. Niin kuin tommonen, niin kuin, totta kai toi on realistit Suomen luvuilla, mutta niin kuin Mr. Beast tekee ihan huikeat videoita ja se on niin kuin huikeat nähdä, mihin pystyy. Niin kuin ulkomailla oikeesti on kontentin suhteen. Kyllähän Suomessa pystyy tienaa totta kai sen verran, että pystyisi laittaa vaikka joka kuukausi PS5 sinne mysteeriboksiin. Mutta se on vähän eri asia, jos meikä tienaa 1000 euroa ja jättää mysteeriboksiin 500 euroa, kun joku näistä isoista vaikuttajista, jotka tienaa niin kuin isompia lukuja tietenkin. Et se vaan vaatii aikaa, että päästään siihen pisteeseen. Aika ja vaivaa, sehän se onkin, että ajan kanssa kovalla työllä voi saavuttaa mitä vaan. Ja uskomalla itseään, totta kai. Kello tulee just 9, mä meen kohta nukkumaan. Mä nyt oon alkanut ylläpitää tämmöset rutiinit, että meen 9-10 nukkumaan ja herään 6 aikoihin. Mä testasin pari viikkoa sitten sitä 2 heräämistä ja sitten testasin sen jälkeen heti samalla viikolla 4 heräämistä, mutta se oli mulle vähän liian aikaisin, koska jos mä herään 4, mä meen viimeistään 5 eihin salille, yleensä aikaisemminkin, mä oon 7 kotona. Ja siinä on niinku 3 tuntia aikaa ennen kuin mä safkaan, niin musta tuntuu paljon paremmalta mennä salille, sit tulla kotiin, syödä heti ja sit alkaa tekee töitä täydellä vatsalla. Kun jos mulla on kauhean nälkä, niin ainoa asia mitä mä mietin on se ruoka ja syöminen. Niin parempi tehdä tollain, tai musta tuntuu, että paljon parempi ja optimaalisempi mulle. Ja se on ainakin toiminut nyt viime aikoina, niin näillä näkymin mä tuun ylläpitää tätä rutiinia aika pitkään, ainakin kesään asti kyllä näköisesti. Ehkä se muuttuu. Mutta tää nyt tuntuu vaan tosi hyvältä ja luonnolliselta tällä hetkellä. Mun iltatoimissa ei ole mitään ihmeellistä. Ainoa asia, mitä mä käytännössä teen, on, että käyn suihkussa. Eka normaali suihku, sen jälkeen 1-2 minuuttia kylmää suihkua. Ja kun miettii, se ehkä on ihan optimaalisin aika ottaa kylmä suihku just ennen nukkumaan menoa, koska se nostaa adrenaliinia ja vähän virkistää tietysti. Mutta mä vaan oon tehnyt sitä niin pitkään, niin mä en koe, että se haittaa mun unta millään tavalla, että otan kylmän suihkun. Se tuntuu vaan niin hyvältä ihan milloin tahansa sen ottaa. Se vaan niinku on niinku tosi niinku voittaja fiilis, kun ottaa kylmän suihkun rehellisesti sanottuna. Mä oon pitkään miettinyt, että mä alkaisin tekee semmosia säännöllisiä rutiinivideoita, että tulisi kerran kuukaudessa aina päivitys, miten vaikka bulkki etenee, niin kuin tällä hetkellä on bulkilla, niin miten vaikka bulkki etenee tai miten menee asiat ylipäätään. Ja se on semmonen, mikä kuulostaa hauskalta tehdä, rennolta tehdä ja
aion vaan tehdä sen. Että jos sä tykkäätte tämmöisistä videoista, niin pistäkää ihmeessä tykkäys tähän videoon, niin meikä saa siitä vähän semmoista tietoakin, että teitä kiinnostaa myös nää. Mutta mä lopetan videon tähän. Uskokaa itteenne, niin voitte saavuttaa ihan mitä vaan. Let's go!